Laarasin. Jo vain. Oho. Ja. Laineen Reskan kuuli viimeisimmän. Se on musta aika hyvä tarina, kun se kertoi, että se on ollut naisis vähän ja siinä ja kylellään sit siinä sängyn pohjalla ja Niin. se oli rapsutellut sit naista navasta siinä ja sanonut sille sitten, että mä rakastan sinua. Niin nainen on sanonut siihen, että voisit sä vähän alempaa ottaa, niin Reiska sanoi, että minä rakastan sinua. Se ei tajunnut näitä. Äänes ottanut alempaa. Kun kerrankin ois ollut sarkuina. Reiskalla vielä. Pirulauta, että se on sit niin